Aina sattuu, kun tapahtuu, sanoo masokisti. Ja nyt kyllä eduskunnassa tapahtuu. On perjantai alkuilta ja perussuomalaiset jatkavat eduskunnassa jarrutuspuheenvuoroillaan EU-elvytyspaketista. Onhan tämmöisiä jarrutuskeskusteluja nähty, mutta yleensä niissä on ollut joku semmoinen takaraja, että kun sen yli puhutaan, niin päästään siihen, mitä jarruttajat haluavat. Nyt ei tällaista takarajaa käytännössä ole. Näin ollen en voi ymmärtää, miksi perussuomalaiset jatkavat tätä teatteria. Heidän kantansa elvytyspakettiin on tullut täysin selväksi. Ja nyt on kyse käytännössä vain siitä, että estetään demokratiaa toimimasta, estetään eduskuntaa tekemästä sitä päätöstä, jonka eduskunta aikoo tässä asiassa tehdä. No, jos ei tämä homma ole mennyt perussuomalaisten kannalta, kovin hienosti, niin ei ole kyllä mennyt eduskunnan johdonkaan kannalta. Nimittäin kolmen päivän aikana on nähty kolme eri tulkintaa siitä, voiko ainoassa käsittelyssä, missä tämä asia on, voiko asian laittaa pöydälle. Ensin oli semmoinen tulkinta, että voi laittaa, enemmistö voi laittaa vaikka useamman kerran. No sitten tuli semmoinen tulkinta, että ei voi laittaa kuin kerran. Ja niinpä Demarit teki sen, että se laitettiin kerran pöydälle kuitenkin viime yönä perussuomalaiset testi uudelleen pöydälle. Ja silloin puhemies kieltäytyi ottamasta tätä äänestykseen, koska tulkinta oli se, että voi laittaa pöydälle vain kerran. Kunnes tultiin tähän päivään, jolloin piti äänestää puhemiehen menettelystä. No silloin eduskunnan johdossa oli tehty uusi tulkinta, että voikin laittaa kaksi kertaa pöydälle. Siis tulkinta oli yön aikana taas muuttunut. Ja niinpä äänestettiin siitä pöydälle panosta. Eihän Suomi ole mikään banaanitasavalta, eikä eduskunta ole mikään teiniliitto. Niin ei tällä tavoin pitäisi voida parin päivän aikana saada kolme eri tulkintaa siitä, mikä on eduskunnan työjärjestyksen oikea sisältö. Ja on selvää, että tällaisessa tilanteessa olisi peruslain mukaisesti pitänyt lähettää puhemiehen menettely peruslakivallan selvitettäväksi, jolloin tähän asiaan olisi saatu selvyys. No, asia kyllä nyt menee peruslakivalikuntaan, mutta ei puhemiehen menettelyn tutkimiseksi, vaan erillisenä asiana asian selvittämiseksi. Sanon suoraan, että tämä on aika naurettavaa, että piti keksiä tämmöinen kiertotie asian saattamiseksi peruslakivalikuntaa, eikä sitä lähetetty peruslain mukaisesti puhemiehen menettelyn selvittämiseksi. No tässä nyt kuitenkin ollaan ja Toivon, että perussuomalaiset lopettavat tämän jarruttamisen, koska sillä ei ole mitään järjellistä tarkoitusta. Sillä vahingoitetaan demokratiaa ja eduskuntaa. Ei muuta. Moikka!